Keittiö, huone ja orjan sopimus otsikoi Helsingin Sanomat pääkirjoituksen, jossa käsitellään taloyhtiöiden tonttien vuokrasopimuksia. Helsingin Sanomat kiinnittää huomion tärkeään asiaan, mutta vähintään yhtä tärkeää olisi kiinnittää huomio kiinteistön kuntoon. Tontin vuokrasopimuksesta ostaja-kuluttaja pystyy aina selvittämään sen vuokrasopimuksen ehdot, mutta tulevien remonttien vaikutuksen asumiskustannuksiin selvittäminen onkin sitten jo huomattavasti haastavampaa. Korjausvelkalaskurin RT-korttiin perustuva arvio on tällä hetkellä Suomessa ainut asiakirja, jonka perusteella asiakas pystyy selkokielellä euroina selvittämään tulevat remontit ja niiden arvioidun vaikutuksen asumiskustannuksiin. Helsingin Sanomat päättää tämän jutun upeilla lauseilla. Suomalaiset tekevät elämänsä kalleimpia ostoksia puutteellisin tiedoin. Asunnon todellinen kokonaishinta ei ole tiedossa, yhtiölainoista ei ole selvyyttä ja tulevat vastikkeet näkyvät vasta kun ne tulevat. Se on iloinen asia, että ne kuluttajat, jotka hyödyntävät asuntoa etsiessään korjausvelkalaskuria, niin heillä on jo jonkinlainen tarkka näkemys tulevista remonteista ja niiden vaikutuksesta asumiskustannuksiin.